Yes sir, täällä ollaan taas Amnesian basementeissa. Ja homma jatkuu. Oh fuck, heti joku itkee tää. Voi jees. Oh fuck, mitä täällä lukee? The door is stuck. Okei. Okay. Okei, okay, tarvitaan varmaan joku pry tool. Niinku tossa luki. Päästän tonne. No ei varmaan päästä. Cool, cool. Yhi perse! Täällä se on. Tää on muuten se mesta, missä oltiin. Okei, okay, sijat on saanut kyytiin. Alrighty. Voisko tää rikko tää ove? Ei voi. Mitähän siellä on? En tiiä. Jotain turhaa. Ei mennä sinne. Tää näyttää erittäin perseeltä meistä. Tässä on näitä tosiaan työkalu, mutta ei oikeat. Nyt on pimeä. Perunat. Nice. Pistää ne tarjottelmeille. Oh yeah man. Yo. Onks sulla paraituuli siellä? Mä tuun kattoo. Siellä on joku käsi jäänyt, jättänyt sinne, ei oo tarvinnut enää. Vetäis me ympäri. Eiku tää vaan vei mut tänne. Se vähän niinku ohjas mut tänne näin toi reitti. Se oli putkijuoksu. Okei. Okay. Oh shit. What did it say? Dove key. No ei pitäis mennä dove. Se on varmaan siellä oves, mikä on lukos. Mihin me tarvitsen pry tool. Hello? Mitä se sanoo? I'm logged in cage. Onks tää nyt sen Edwardi? Oh. Joo. Oh god, please let them be alright. Mä luulen, että ne ei ole ihan kunnossa. Ainakaan se muija se ihan ok. Oh, joo, pimpeli pam. Kyllä nyt jännittää. No mennäpä siitä. Ihan niin kuin se olisi hehkunut silleen, että sitä olisi pysynyt hiplaa. Hei, come on. Pääseekö tosta? Ei pääse. Häviskö se? Ei hävinny. Siihen se menee. Me mennään tänne, kuulkaa, tuossa pääsee ylös. Täällä on juttu. Täällä on varmaan niinku Brightwool ihan sale. Avaa se. Open the door. Ei sitten. Älä nyt hei. Oh fuck. Can't use this item this way. Okei, okay, no ihan helvetin hyvä. Mennään ylös sitten. Olis mun kuin avain muuta, mutta kun... Olikaan, katsotaan. Ei ollut. Elikkä mä en saa sitä varmaan auki sitten. Onks täällä taas siistiä? Wow, bitch! What the fuck happened there? En tiiä. Hei, täällä on... Sali jotain salaisuuksia. No ei se ollut. Pääsikö tänne? Juh. Tuliko täältä? Eiku tää on tää huone, juu. Mennään pois. Mikäs mesta täällä oli? Käydä katto vielä. Eiks täällä ollut vielä jotain? Joo, on täällä. Tää on varmaan lukos, koska tässä on tämmönen. Joo, ei pysty tekemään mitään hyvä. Hyvä, hyvä. Mennäs Brian, eikö ovi auki? Mä luulen, että se löytää sen yhden avaimen. Missä helvetissä nyt oli? Oliks täällä? Joo. Oli ihan täällä perällä. Tämmösen helvetin iso oven kyllä saa prajettua auki, mutta pikku helvetin juttu ei saa.
Ja nyt tämmönen atomeeksi ei toimi enää. Juu ei. Ei vorkka, ei. Okei. Okay. Ahaa. Se on lukossa. Se ei ole lukossa. Täällä on... Diary of Thomas Baxter. December 9th, 1901. The creatures have been hiding in the shadows since I inadvertently released them. But today, they made their presence known by carrying out a coordinated attack on everyone currently inside the mansion grounds. Whoa. Once their terrible plan has been carried out, they instructed me to convert the basement storage area into a makeshift prison. I am to bring in new house guests and lock them up here until they can complete construction on what they describe as a proper dungeon. They truly are barbaric beasts. To my dismay, both Lord and Lady Ripley are now among the dead. They were good people. They did not deserve such a cruel fate. I hate these creatures with all my heart. But if I don't do exactly as I'm told, I'll soon be lying beside the Ripleys in the graveyard. Oh fuck, onks tää nyt Stobeki? Oh. Ohan se. Eikö meidän nyt pitää mennä sinne avaimen reikä oveen? Juu, just semmosen. Pystyykö sitä hiplaa? Juu, mikäs on se niinku lyhyin reitti? Varmaan tää, missä me tultiin. Paras mulla on tossa ohas jää vaikka. Täältä näin. Pystyisikö ton päällä hyppää kikkailla noiden päällä? No ei, pystykö en osa. No ei saa varmaan haittaa. Kuinka paljon me kuoltiin? Onks mulla semmosen hela juttu? Sanity. Improve health. No tää on yks tämmönen. Joo. Hail Satan. Mistä suunnasta tulee? Tuosta suunnasta. Eiks tää on niinku vähän näyttäis, että se pystyis hiippaa, kun toi... En mä oo ihan varma. Joo, mene sinä sinne. Onks on tästä oo? Älä nyt saatana! Et sä voinu nähä mua, herran perse. Mother fucking ass, bitch! Fucking ass, man! Nähä. Holy fuck! Älä nyt oo tommonen taas. Mihin suuntaan mun pitää mennä? Tässä on ovi. Se on lukossa. Erittäin näppärä juttu. Mihin se gruntti meni? Mihin se meni? No en mä tiedä, en mä paljon kiinnosta. Nähä! Sano minä. Oh fuck, mä oisin halunnut tietää, mikä toi toinen ovi on. Shit! Pitäks mä mennä takasin? Katsotaan, mihin tää tuo. Ja katsotaan, pääsikö mistä takaisin aina tästä ovesta. Menikö se rikki ikuisiksi ajoksi? Joo, en mä pääsin takaisin. Hyvä juttu. Toivottavasti siellä ei ollut mitään tärkeää. Aha. Hetkinen. Okei, tuolla on joku vipu. Tässäkin on joku vipu. Onko se meni rikki? Erittäin hyvä vipu. Mä aukaskas jonkun jutun. Tässä avata tän. Ai me tultiin tänne. Miten ehkä se tonne pääsee? Jostain sinne pääsee. Onks se joku hissi? On varmaan. Paljon mä nauhoitan 9 minuuttia, aika jees. Okei, mitä me nyt on jotain uutta, mitä me pitää nyt tehdä tää? Nää mä oon tutkinut jo. Mitäs meidän mebe nyt sanoo? A rifle is missing. Okei, meillä on tuo dobe key. Mihin me tarvittiin dobe? Map. Ei map, mitään. Back hall. Mistä helvetti semmonen löytyy?
Missä on backhaul? No että, älä nyt saatana, tulee täriset taas. Ai tänne tulee hillo, ihan jees. Okei, is it this one? Tää kyllä backhaulia nähnykään tuolla, on tommonen iso mesta. Tuolla ylhäällä on toi yksi ovi, mutta se on ihan hillos. Toi on tommonen. Tässä on. Tää näyttää kyllä ihan tämmösen niinku etuovelta enemmänkin kuin backhaul. Tee tämmösen backhaulin, tämmönen vittu iso ovi. Okei. Olikohan toi sitten toinen etuovi? Ton pikkuna. No niin. Ei pysty soittamaan. Tuolla on taas tämmönen kirja. Mut sitä ei pysty hiplaan. Joku käveli. Kuinka kehtasit kävellä siellä? Ui vitsi, tossa on muuten tommonen. Millä mä saan ton paskaksi? Aha. Se vähän leijalee. Onks tää mitään... Saisko ton tosta? Juu, nähdään. Thank you. Joo, tässäkin on kirja. Mut sinne kanssa ei pysty leikkiä. Paljon mulla nyt on noit YKK-koneen 5. Yksi puuttuu vissiin vielä. Ja se on salee siellä yhdessä laatikossa, mitä ei saatu auki. Mä oon aivan sata varma siitä. No en kyllä ihan sata varma, mutta aika varma. Onks meillä mitään tehtäviä? No siis... Rifle puuttuu. Näiskään varmaan mitä ikinä on. Pakko noin tutkijana. Joku höpötti. Wow! Täällä on huumevalot. Okei. Okay. Ukko. Mistä sieltä tommonen noin, niin voi istua siihen. Okei, täällä ei vissi ollut mitään ihmeellistä. Ahaa! Selvä. Ei kovin ihmeellistä ollut joo. Miks tää on... Hän kun oli omenoin. Katsotaan perunoit sen. Spending time in the lake. Okei. Okay. Musta tuntuu, että me pitää mennä tuon leikille. Oh fuck. Me pitää lukea ihan saatanasti jotain juttuja selkeästi, kun tuossa sanottiin silleen, että kunnon nörtit vaan tajuu nää jutut. Joo, tää on ihan siisti. Älä nyt saatana! Mikä toi on? Rikot sun hienon patsa. Taitaa vähän itkettää. Kyllä muakin ottais päähän. Pistää ovi kiinni, sitä ei itketä sen niin paljon. Aha. Tää on lukos. Täällä on mitä siistiä. Miksi toi näyttää siitä, että... Eikö se ole vaan tommonen syvennys? Katsot, se on joku semmonen kiljotiini, kun tossa menee, nyt tulee vaan alas. Okei, toi oli ihan perses toimesta. Siinä ei ollut mitään järkevää. Joku ahistunut haamu. Aha. Tääkin oli ihan helvetin hienomista. Siinä on mitään. Hetkinen. Eikö se ole niinku silleen about joku ainut paikka, jonne pääsee sen? Hetkinen, oliks niin joku juttu? Ei. Okei, mikä tää juttu nyt on? Tää on lukos toi ovi tossa noin. Taulutteita, mitä onks ne lamput joku semmonen juttu? Se on aika säpis toi. Kello?
No onks tää nyt sit jotain? Pistäis tämän lanterin päälle. Get out. Hei, voisit sä antaa mulle ohjeet kuule? Ei sitten. Onks tää nyt jotain siistiä? Hetkinen. Aa. Oliks siinä äijällä jotain? Noob. Rifle is missing. Mitä nyt missaan täältä? What? Okei. Okay. Sängyllä ei voi tehdä mitään. Tuolla kai ei oo mitään. Joo, ei oo. Tota... Tässä oli joku triggeri, mutta täällä ei oo niinku mitään. Ovelle ei pysty tekemään mitään. Pitääks mennä takaisin? Joo. Tuolle ei pysty tekemään mitään. Mitäs tää taulu? Ei. Tää on pakko olla jotain. Mitä mä missään? Eiku tässä on kirja. Elän saatanas. Kuinka tää kestää? Kyllä se aika on. Okei, ensimmäinen kirja. Tuo oli alhaalla muutama lisää. Onks tässä kirja? Oli, mutta se ei ole semmonen... Joo. Voi olla, että pari kertaa pitää juosta, kun tää on niin hidas. Okei. Tossa. Täällä. Nice. Sitten tapahtuu jotain. Hei, täällä on joku juttu. Outside. Niin sen takia se höpötti niistä puukvammiutuista. Se on niinku vihje. No olipa hyvä vihje. Mä en varmaan ton lanterni tarvii just nyt. Kivasti möllöttää kuutua. Möllöti möllöti. 19 minuuttia on otettu. Aika rankkaa. Olisiko tässä voinut vähän pidemmän tehdä tästä reissusta? Oh fuck, nyt pimenä. Aha! Aika jees. Joku on tehnyt tämmöstä hieno jutu. On aika tärkeä. Miksi siinä oli tommonen? Oliko siellä joku joki? En tiiä. En tiiä, mut siihen oli joku semmosen päättänyt tehdä. Ahaa, onks tää nyt se leikkimesta? Niinku järvi. Lake cabin. Tossa juu onhan tää, kuulkaa. Onks tää jengi nukkumassa? Pääskö tonne leikkiin?
Pääseekö leikkiin leikkiin? No ei varmaan pääse, kuule. Kun me pitää mennä sisällä. Onko tää viimeinen pala? Oh my fucking ass. Tuli tekstiviesti. Mitä se sanoo? Aha. Disturbi. Oh my god. Ei hitto, vois mekin jättää tän tähän näin tää episodi. Tää on 10-20 minuuttia jo. Ja jatketaan ensi kerran lisää tästä näin. Käydään tsekkaa mitä tuolla on. Ja tälleen näin. Juu, kuulostaa hyvältä. Okei, tehdään niin, nähdään ensi jaksossa. Ja mitä siellä niin menemään. Alright, ei muuta, mutta kato moro.